Joo, koetettapas tuossa nyt snowdockia, miten se tullaan tänne. Pakkutetta tuosta silta, ramppi. Hyvin soppi tämä tänne ja ei tarvi edes kahvoja kiente eteenpäin. Vaimo lähtö. Vaimo lähti sitten vai? Palo sen jalakanen käpi joutuu. Ja, no. Joutuu tuota vaihtelemaan sitten siihen jalakkaan, kun poikkiin kanssa tällä Eliamin ja Eemin kanssa ollaan tässä niinku pihahommissa ja näin. Emme vuoraa noin takaa! Kylläpä kyllä. Kylläpä kyllä, tuota joo. Näinhän se on, näinhän se tahtoo olla, kyllä. Kylläpä kyllä, no niin tuota niin. No niin, tuota niin, mitähän tuota niin... Kylläpä kyllä, onhan se tuota pitänyt tuota ilmoja. Ilmoja tuota pieniä, näin nikkäsi. Tässä sitä vaan olla öllötettä ja tuota joulua otella ja näin. Kylläpä, kyllähän se näin on. Se näin tahtoo olla tuota niin, kyllä. Kylläpä kyllä, niin tosiaan, ajaa viet tuolta se, ja tosiaan, ja jos mä tuossa tässä, tällä viikolla päästä sitten soettimen asennuksen, niin mulle tullut tästä pioneerihän minä otin, pioneeri on meikäläisen mielestäni aika hyvää soetin. Kaksikin soitin ja siinä soittimessa on sitten kanssa ovelasti, niin siinä saapsi niinku tavallaan puhelimen näytä siihen samaan systeemiin. Katsotaan niitä sitten kun tullaan tosiaan. Niin